kaveri on nyt tossa. Hyvä. Okei, loadis rahat. Toinen on sisällä. Tossa tulee. En saanut osumaan. Noin. Helppoa kun lapsi löytyy. Tässä on. Noni. Tässä on. Okei. Okay. Sen kaverin kontrolli. Mitä? Tulee nyt tästä. Kaks sen jää. Sä sait ne molemmat vai? Se kaveri on siinä. Okei, okay, tos yläpuolella, bounty talos. No, helppoa kun lapsen lyö. Mä luulin, että kuoli.